Ja moro. Otetaan parilla sanaa kiinni siihen, mitä hyötyä ja voimaharjoittelu voi tuoda juoksijalle. Nopea semmonen pohjustus tähän. Kaikki on aina suhteessa johonkin. Eli esim. Meidän maksimisykkeestä määritetään meidän peruskuntosykkeet. Näin laskennallisesti ainakin. Ja määrätyn juoksuvauhdin voimantuottovaatimukset on suhteessa siihen, mikä meidän maksimaalinen voimantuottokyky on. Eli vaikka meidän maksimikyky olisi 60 kiloa, niin voidaan kuvitella, heitetään hatusta, että 6 minuuttia kilometrin juoksuvauhdin suhteellinen voimantuottovaatimus olisi vaikka 20%. Ja jos me saadaan nostettua meidän maksimikyykky 80 kiloa, niin on helppo nähdä, että sen saman 6 minuuttia kilometrin vauhdin suhteellinen voimantuottovaatimus pienenee vaikka 15%. Eli me pystytään menemään sillä samalla vauhdilla, mutta pienemmällä energiakulutuksella. Sitä sanotaan taloudellisuuden paranemiseksi.